Tämä on kolmen pienen näytelmän ilta, jossa on tekstit Sofi Oksaselta, Elina Snickeriltä ja sitten Maija Vilkkumaalta. Kirjailijat sai tilauksen kirjoittaa tekstin kahdelle naiselle. Ollaan nykypäivän Ukrainassa ja Suomessa. Ollaan uimahallissa ja armeijassa ja tulevaisuudessa, joka on mietitty 90-luvulta käsin, tämmöisessä retroskifi-komediassa, jonka Maija on kirjoittanut. Maisema, missä ollaan, on jotenkin, jos nyt katsois, niin vähän semmoinen niin kuin vaativa, hankala. Helsinki kauppatori on veden vallassa ja näin, mutta sit se, he ei sitä erityisesti kyseenalaista tai mitään, että he elävät siinä ja yrittävät tavallaan niin kuin pärjätä ja pärjäävätkin niin kuin toisiaan tukien.